nyt avikalla siis koukes. Jaha. Onko? Okei, pentti päälle. Miten kovaa? Miksi autolla joku? Oh my god! Nice! Nice! 1-1. Ajattaks jos mä mölyn, ettei Tino kuule mitään? Hei! Aika loppuu. Oh, yes! Wow! Joo, tuleeks ketään sorttiin? Hop! Yks. Mä ajattelen, et se on B-nä. Oi! Oi! Oh my god! Laaa! Vissi! Oh my god! Haist vittuu. Jesus!